Matkavaunu valmiina lähtöön. Niinpä, niinpä. Noni. Pidä sittes miehenä. Sun kaltaista ystävää saa hakee. Samoin. Ruvetkaa siinä nyt vielä vetistelemään isot miehet. Pali sulle. Yritän nyt sitten käyttäytyä siellä Vaasassa vähän parempana naapurina. Mä lupaan olla sietämättä. Siinä menetetään hieno mies. Älä ole aina noin itsekäs. Yrittäisit edes pikkasen keskittää tähän minun ongelmaan. Ulla, hei. Mua ei kiinnosta pätkääkään sun poikas itse aiheutetut ongelmat. Mitä jos Kari on joutunut siellä Nakkilassa johonkin laittomuuksiin? Vaikka viinan polttoon. Se olisi käyttänyt hyväkseen Maaritin alkoholistikontakteja. Sitä sun pitää kysyä Maaritilta itseltään, jos se kerran sua epäilyttää. Kenenkäs asioihin se Ulla nyt on sekantumassa? Ihan oman poikani vaan. Kari varmaan arvostaa ihan hirveesti sun huolenpitoa. Niin se olis Kallekin arvostanut teini-iässä. Et vaan hylkäis tota lapsenlastaski. Mä en tarvi kuunnella tollasta. Joo, ja munkin täytyy lähteä tästä sinne marpajaisiin. Menkäätte toki. On tässä tähdellisempääkin tekemistä.